Arnan nimeä kantavaa pöytätennisturnausta on pelattu toista päivää 8 pöydällä Helsingin urheilutalossa. Illansuussa päästiin ensimmäisiin loppuotteluihin, joihin tälläkään kertaa ei suomalaisilla ole asiaa. Miesten joukkuekilpailussa Ruotsi sai vastaansa Neuvostoliiton ja Ruotsi toi ensin kentälle hallitsevan kaksinpelin Euroopan mestarin Ulf Bengtssonin. Vastaansa Bengtsson sai Neuvostoliiton Valeri Shevchenkon, joka jaksoi kamppailla puolitoista erää. Tämän jälkeen Bengtssonin vaikeat syötöt ja liikkuvuus tekivät tehtävänsä, ottelu Bengtssonille 2-1. Toisena pelaajana Ruotsi toi kentälle nelinpelin maailmanmestaruuden keväällä vieneen Ulf Karlssonin. Hän ei antanut erääkään Vasili Putilovskille. Myös nelinpeli meni Ruotsille ja samalla joukkueen voitto. Naisten finaalissa olivat vastakkain Neuvostoliitto ja Suomen välierissä pudottanut Unkari. Kasvot kameraan päin pelaa Neuvostoliiton Svetlana Larina, joka kaksinpelissä voitti Sonja Grevberin niukasti 3-2. Myös tässä ottelussa hän lyö vastustajansa Unkarin Georgi Kaapostasin 2-0. Jatkosta huolehti sitten moninkertainen varnaturnauksen voittaja Flora Bulatova. Hän voitti kaksinpelinsä ja kun Neuvostoliitto vielä vei nelinpelin, niin joukkuevoitto meni 3-0 itänaapuriin. Huomenna voitte seurata näiden pallotaitureiden otteita TV1 kello 16.25. Silloin otellaan kaksinpelien loppuotteluja. TV1 Helsingin urheilutalo. Hyvää iltapäivää, arvoisat katsojat. Pääsette mukaan seuraamaan pöytätenniksen Viktor Barnacupin loppuotteluja. Nyt pelataan jo 18 Barna-turnausta. Tämä Työväen urheiluliiton järjestämä kansainvälinen turnaus avaa komeasti kotimaisen pöytätenniskauden. Nytkin on mukana 7 maata ja näiden joukossa Ruotsi ja Neuvostoliitto huippupelaineen. Yleisöä on saapunut melkoisen mukavasti tänne urheilutalolle seuraamaan näitä alkavia kaksinpelien ja nelinpelien loppuotteluja. Ja me aloitamme naisten kaksinpelin loppuottelusta. Ja nyt on kuvassa toinen loppuottelijoista, Flora Bulatova, Neuvostoliitto. Ja siinä näette, mikä hänen tiensä tähän loppuotteluun oli. Ensin hän löi TUL:n Anne Lampeenin 3-0. Sitten samoin luvuin Unkarin Kristina Nagin, Ruotsin Pia Eliassonin ja vihdoin välierässä Unkarin Georgi Kaapostasin. Flora Bulatova saa loppuottelussa vastaansa vasta 18-vuotiaana Tšekkoslovakian Alena Safarovaan. Safarovaan selviytyminen loppuotteluun oli pienoinen yllätys ja näin hän eteni finaaliin. Hänellä oli jo huomattavasti tiukempaa kuin Bulatovalla. Puolan Stanislava Lastovka kaatui 3-1, Neuvostoliiton Raisa Timofejeva samoin 3-1, Ruotsin Barbro Viktorsson tiukassa ottelussa 3-2 ja välierässä Neuvostoliiton Svetlana Larina 3-1. Naisten kaksinpelin loppuottelijat ovat nyt valinneet pallon ja samaten arvonta on tehty. Ja he hieman vielä tuossa lämmittelevät ennen kuin varsinainen ottelu alkaa. Ja tämä tummemmassa sinisessä asussa pelaava tyttö on Neuvostoliiton Flora Bulatova. Ja hän on 22-vuotias, voittanut 4 kertaa täällä Viktor Barnacupissa tämän naisten kaksinpelin. 166 senttiä on tytöllä pituutta. Ja hän on tällä hetkellä maailmanlistalla 15, Euroopan listalla hän on 6. Ja tässä minun vieressäni istuu TUL:n pöytätenniksen koulutuksesta ja valmennuksesta vastaava Pekka Nieminen. Sinä ehkä voisit hiukan kertoa, millainen pelaaja tämä Flora Bulatova on. Flora Bulatova on Euroopan paras puolustuspelaaja, joka palauttaa palloja kaukana pöydästä. Bulatovan mailan puoliskot ovat eri materiaalista. Tarvittaessa Bulatova ratkaisee pallot kovilla tappolyönneillään. Ja nyt on tilanne sitten 1-1. Ensimmäisessä syöttövuorossa on Alena Safarovaa. Hän on vasta 18-vuotias. Prahalainen ei löydy maailmanlistalta. Mutta sen sijaan Tšekkoslovakian listalla hän on 3., 4. Heiluu siis siinä aivan maajoukkueen kynnyksellä. Hänen paras saavutuksensa on
tältä vuodelta juniorien Euroopan mestaruus joukkuekilpailussa. Hän ei ole aikaisemmin kohdannut Bulatovaa. Pelaajana hän on hieman näin ulkoista ominaisuuksista ainakin kookkaampi kuin Flora. Millainen pelaaja on sitten tämä Safarovaa? Hän on lähellä pöytää pelaava hyökkäyspelaaja. Safarovaan mailanpuoliskot ovat samanlaiset ja hänen parhaat aseensa ovat kovat yläkierteiset hyökkäyslyönnit sekä kämmen että rystypuolelta. Ja näin tilanteessa 3-2 Safarovaalle on Bulatova syöttänyt ensimmäisen syöttönsä ja hän menettää sen. Tilanne on nyt 2-4 ja Bulatova valmistautuu toiseen syöttöönsä. Safarovaa on aloittanut ottelun aivan tyylikkäästi. Tässä näette, kuinka Safarovaa voimakkaalla kämmenlyönnillä ratkaisi tilanteen edukseen. Ja näin Bulatovan syöttövuoro jatkuu. 3-5. Hän ei ole pystynyt täysin hallitsemaan omaa syöttöään tässä syöttövuorossaan. 2 syöttöä jäljellä. Korkea syöttö ja sitten palautus verkkoon 3-6. 21 hän erää pelataan. Ja 4-6 on tilanne, 2 pistettä etua Safarovaalle, kun hän valmistautuu toiseen syöttövuoronsa. Mutta nyt Flora Bulatova hallitsi tuon tilanteen erinomaisesti. Tilanne on 6-5 Safarovaalle. Kuten näette, Safarovaa syöttää tuollaisen varsin matalan syötön. Tuollaista syötöstähän on ollut kovasti viime aikoina puhetta, että onko se sallittu vai ei. Tällä hetkellä voimassa olevat säännöt suosittelevat palloa heitettäväksi vähintään 10 sentin korkeudelle ja vasta laskevaa palloa saa lyödä. On esitetty, että heiton pitäisi nousta vähintään 15 senttiä. Tätä uutta sääntöä ei ole kuitenkaan vielä hyväksytty. Ja nyt on tilanne tasan 7-7. Bulatova alkaa saada otetta pelistä. Hänhän on selvä suosikki tässä naisten kaksinpelissä. On nyt tappiolla 7-8 aloittaessaan omaa syöttövuoroaan. Mutta hän pistää syötön yli pöydän. Tuo on aika harvinaista huippupelaajien tasolla, eikö vain? Kyllä, tuollaisia virheitä aina silloin tällöin sattuu. Se oli silkkaa huolimattomuutta. Ja nyt on sitten jo huonoa onnea. Verkon kautta pitkäksi 7-10. Vaihtaako Bulatova syöttöään? Ei, hän pitää edelleen tuon saman syötön. Ja 8-10 on tilanne. Se tuotti tuloksen. Siinä oli voimakas Safarovaan palautus, johon Bulatova ei kyennyt enää vastaamaan. Siinä palloa pelattiin jo aika korkealla. Harvoin Bulatovan palautukset nousevat noin korkealle kuin tuossa nähtiin. Yleensä Bulatova pystyy palauttamaan pallot ihan verkkonauhaa viistään. Ja 8-12, eli 12-8, jos syöttäjä mainitaan ensin. Nimittäin tämä tyttö Safarovaa, Alena Safarovaa, pitää todella tiukoilla ennakkosuosikki Flora Bulatovaa. Mutta tänne katsomoon ainakin helpon näköisessä tilanteessa Safarovaa pisti pallon ylipöydän. Välttämättähän tuo pallo ei helppo ollut. Siinä saattoi olla mukana voimakas kierre. Ja jälleen voimakas kämmenlyönti tuo tulosta jo 14-9. Safarovaa onnistui loistavasti taktiikassaan. Hän siirteli Bulatovaa syvyyssuunnassa ja pakotti sitten
lähelle pöytää Bulatovan ja löysi sitten lopulta ratkaisupaikan linjaa pitkin. Ja todellakin tilanteessa 14-9 eletään. Safarova on aloittanut hyvin mielenkiintoisesti tämän ottelun. Keskustelin ennen ottelua Tšekoslovakian joukkueen valmentajan Pavel Ovčarikin kanssa ja hän ei kyllä mitään kovia odotuksia asettanut tähän otteluun. Tšekoslovakian naispingiksen ongelmana on se, että heillä ei ole omasta takaa hyviä puolustuspelaajia. Ja siinä oli tuollainen soripalloksi kutsuttava pallo. Siinä Bulatova sai puolittain ilmaiseksi pisteen 11-14. Ja nyt tulee tuo Bulatovalla erikoinen korkea syöttö. Voimakkaita alakierteitä puolin ja toisin. Bulatova pallon voitti 12-14. Ja siinä vastaus sitten verkkoon. Ilmeisesti tuossa syötössä on aika paljon kierrettä. Pallon nopeus kasvaa, kun se tulee alas ja tehokkaalla rannetyöskentelyllä siihen saadaan kova kierre. Safarovan yhtenä heikkoutena on huonot syötön vastaanotot. Bulatova tyri siinä jo toisen syötön. Oman syöttönsä hän on nyt antanut 2 aivan ilmaista pistettä vastustajalleen. Tilanne 13-16. Erään lähestyessä loppupuolta. Nyt on äärimmäisen tärkeää, että Bulatova pystyy pitämään tämän viimeisen oman syöttönsä. Ja sen hän tekee. Safarova johtaa 16-14 ja saa sitten syöttövuoron itselleen. Voimakas kämmenisku, mutta se menee nyt yli pöydän ja Safarova menettää siinä pisteen Bulatovalle. Johtaa kuitenkin vielä 16-15. Ja nyt sitten jälleen yli pöydän helpolta vaikuttavassa tilanteessa. Bulatovalla oli kuitenkin palautuksessaan erittäin kova alakierre. Pöytätennis hän perustuu hyvin pitkälle yläkierteisiin, alakierteisiin ja vieläpä sivukierteisiin sitten. Siinä oli Bulatovan nopea vastaus. Rystypuolelta hän leikkasi poikki kentän. Tilanne on nyt 17-17 ja Safarova ei ole kyennyt pitämään omaa syöttövuoroaan. Viimeisen syöttönsä hän kuitenkin pitää. Tilanteessa 17-18 valmistautuu Bulatova syöttämään. Kuinka tärkeä tuon syötön osuus pöytätenniksessä on? Syöttö on pöytätenniksen tärkein lyönti. On laskettu, että 60-70% kaikista palloista päättyy 3 onnistuneeseen kosketukseen. Valitettavasti eurooppalainen pöytätennisvalmennus ei ole riittävästi kiinnittänyt huomiota syöttöön ja syötön vastaanottoon. 18-18. Erään taittuessa loppua kohden Bulatova on pystynyt tiivistämään kokemuksellaan otettaan. Mutta nyt hän oli kyllä sellaisissa vaikeuksissa, että tuon pallon hän häviää 18-19. Ja Bulatova jatkaa omaa syöttövuoroa. Ja luottaa korkeaan syöttöön. Mutta syöttö epäonnistui lähes täysin, eikö vain? Syöttö osui omaan päätyyn ja nousi siitä sitten korkealle yli verkon, josta Safarovalla oli helppo paikka ratkaista. Ja Safarovalla on eräpallo nyt.
Ja näin käy, että Safarova vie ensimmäisen erän. Mitä sanoisit tuosta ensimmäisestä erästä? Mitkä olivat Alena Safarovaan vahvat puolet, millä hän pystyy nujertamaan tämän kokeneen Flora Bulatovan? Nämä pelaajat eivät ole kohdanneet aikaisemmin ja tässä nähtiin varsin hyvin se, että Safarova pystyi rauhallisella pelillään hallitsemaan tuota tilannetta. Hän ei pyrkinyt nopeisiin ratkaisuihin. On varsin mielenkiintoista nähdä, millaisia neuvoja Tšekoslovakian joukkueen valmentaja Pavel Ovcharik antaa tässä tilanteessa. Mahdollisesti hän kehottaa edelleen rauhallisesti jatkamaan tätä pallottelua ja sen jälkeen pyritään omiin ratkaisuihin. Joka tapauksessa tämä oli varsin hyvä suoritus nuorelta Safarovalta, tämä ensimmäinen erä. Bulatovalta voidaan odottaa ehkä hiukan rohkeampaa hyökkäyspeliä tässä toisessa erässä. Ja Bulatovahan pääsikin siinä aloittamaan sitten syöttövuoronsa ja vei heti itsensä 1-0 johtoon. On huomioitava se seikka, että Bulatova ei tässä naisten kaksinpeliturnauksessa ole vielä ennen tätä hetkeä menettänyt erääkään. Elikkä Safarova oli ensimmäinen tyttö, joka pystyi Bulatovalta erän viemään. Safarova jatkaa tässä rauhallista hyökkäyspeliä. Hän pyrkii pallottelemalla hakemaan itselleen paikan, mutta tässä nähtiin sitten puolustuspelaaja loistava taktiikan muutos sopivasta paikasta. Korkeasta pallasta tappolyöntilinjaa pitkin tuoi tuloksen. 2-1 tilanteessa Bulatova jatkaa syöttövuoroa. Sinne verkkoon pallo menee jo 3-1. Jälleen nopea kämmenoivallus tyhjälle puolelle. Bulatova vei ensimmäisen oman syöttövuoronsa 4-1. Ja nyt sitten tilanne on jo 1-5 Safarovaan jatkaessa omaa syöttövuoroaan. Pitkä, upea pallo, joka päättyy jälleen tuollaisen oivallukseen. Bulatova pyrkii rikkomaan Safarovan peliä nopeilla katkolyönneillään, joka tässäkin sitten pitkän puolustuspelin ja pallottelun jälkeen tuottaa tuloksen, kun Safarova ei huomaa Bulatovan kierteen vaihtoa. Bulatova on saanut selvästi nyt otteen pelistä ja itsestään ja vastustajastaan, nimittäin tilanne on jo 7-1 hänen hyväkseen. Tosin siinä pystyy nyt hänen vastustajansa hieman kaventamaan tuota eroa. 2-7 ja 1 syöttö on vielä Alenalla jäljellä. Safarova on pelannut tämän toisen erän alun hiukan liian kaavamaisesti. Hänen pitäisi ehkä hyökätä hieman rohkeammin kuin tähän asti. Tuon hän kuitenkin pitää. 7-3 on tilanne ja Bulatova syöttää täältä katsomolehtereiltä, kun katselee näitä pelaajia, niin Bulatovassa eivät vielä ottelun jäljet näy, sen sijaan Safarovassa jo alkaa pieni väsymys näkyä. Saattaa johtua siitä, että Bulatova on jo varsin kokenut pelaaja, joka on ollut tällaisissa tilanteissa monta kertaa aikaisemminkin. Safarovan parhaat pelit ovat ilmeisesti vielä edessäpäin. 9-3 on nyt ottelun tilanne toisessa erässä. Ja Bulatova syöttää. Ja näin tuo alakierteinen palautus menee pitkäksi, 10-3. Tarkkoja palautuksia, mutta viimeinen sitten kuitenkin verkkoon. 10-4 Bulatovalla on jäljellä vielä
yksi syöttö omassa syöttövuorossaan. Mutta sen hän tunaroi. Näin luvut 50. Kuinka tehokas tuollainen korkea syöttö mahtaa olla? Se on varmasti tällä hetkellä tehokkain syöttö. Erityisesti kiinalaiset, ruotsalaiset etupäässä käyttävät tätä syöttöä varsin paljon. Se on varmasti käytetyin syöttö huipputasolla. Ja tilanne 5-12. Alena Safarovaa alkaa jo hieman tuskastua omaan esitykseensä tässä toisessa erässä. Mikään ei tunnu sujuvan niin kuin pitäisi, tai niin kuin se ensimmäisessä erässä sujui. 5-13. Tässä toisessa erässä on nähty vanhaa tuttua Bulatovaa. Peli ei ole yksitoikkoista puolustamista, vaan kierteen vaihtelu vaikeuttaa vastustajan peliä ja aina tarpeen tullen löytyy sitten tappolyönti sekä kämmen että rystypuolelta. Syötön vaihto. 13-7. Bulatova syöttää. Ja pisteen hän siitä ottaa. 14-7. Erä näyttää varsin selkeästi kallistuvan Flora Bulatovalle. Nyt kuitenkin piste Safarovalle. Mutta siinä ei Bulatova antanut enää minkäänlaisia mahdollisuuksia, kun Safarova nosti pallon hieman liian korkealle. Syöttö, joka uusittiin, ja näin jo 16-9 ja syötön vaihto. Bulatovan kierteenvaihtelu puree todella tehokkaasti. Ei löydy Alenalta nyt keinoja Fluran nitistämiseksi. Vuoren varmasti Bulatova nostelee noita kierteisiä palautuksiaan takaisin pöydän pinnalle. Ja näin tilanne on jo 9-19. Ja pisteen päässä on Flora Bulatova erävoitosta. Hän tasoittaa tässä nyt sitten 1-1 erät. Mutta ei tasoittanut vielä. 10. pisteen sai siinä Safarovaa ja syöttövuoro siirtyy Bulatovalle. Tässä nyt molemmat pelaajat pelaavat jo käytännössä seuraavaa erää, eikö niin? Kyllä näin on. Kumpikin tietää, kuka voittaa tämän toisen erän. Pöydän pinnasta hakee Bulatova siinä itselleen vahvistusta. Tuo kuuluu niihin pöytätennisen pelaajien rituaaleihin. Ja nythän se tuli se puuttuva piste. Toinen erä oli täysin Bulatovan hallinnassa. Hänen pelinsä sai eloa. Kierteen vaihto puri ja tappolyönnit onnistuivat lähes poikkeuksetta. Tässä erässä Safarovalla ei ollut mahdollisuuksia. Meneillään on nyt ottelun 4. erä. 3. erä oli lähes samanlainen läpihuutojuttu kuin toinenkin erä.
Ja se päättyi 21-14 Bulatovalle, ja Bulatovahan johtaa nyt siis 2-1 ja tätä neljättä erää 16-15, kun hän on itse syöttövuorossa. Näytti välillä jo siltä, että Alena Safarovaa olisi lähes antautunut Bulatovalle, mutta nyt hän on intoutunut kuitenkin tässä neljännessä erässä tiivistämään otettaan. 16-16 on nyt tilanne. Safarovaan itseluottamus horjui, mutta hän on palannut tasapainoon ja on pystynyt rauhoittamaan itseään ja peliä, eikä Bulatova ole päässyt ratkaisupaikkoihin niin paljon kuin toisessa kolmannessa erässä. Mutta nyt kuitenkin tilanteeksi pisteen johto Bulatovalle, kun Safarova veti pöydän yli. Bulatovalla on syöttö etumeneillään. 18-16. Ottelun ensimmäinen erähän antoi odottaa tästä kamppailusta hyvinkin mielenkiintoista, kun Safarova aivan yllättäen nappasi tuon ensi erän nimissä 21-18, mutta sitten toinen ja kolmas erä ovat kyllä olleet melkoisia pettymyksiä. Tämä loppuottelu ei ole kovin korkeatasoiseksi päässyt. Tämä on ollut aika tavallinen avausturnauksen peli, ja ilmeisesti tuossa ensimmäisen erän jälkeen tauolla neuvostoliiton valmentaja Aleksander Kotskov löysi oikeat lääkkeet Safarovan pelin nujertamiseksi. Ja nyt on sitten Bulatova pisteen päässä otteluvoitosta. Hän on viemässä viidettä kertaa Viktor Barna-turnauksen voittopalkintoa omaan palkintokaappiinsa. Mutta ensimmäinen ottelupallo ei tuottanut tulosta. 17-20. Nyt haetaan sitten tukea tuolta pyyheliinasta. Tämähän on näitä pöytätenniksen mystisiä asioita, tämä pyyheliina, samalla lailla kuin pöydän pinta. Jokaisella pelaajalla on omat tapansa, ja tuolla voidaan aina sitten tuolla pyyhkimisellä hiukan häiritäkin vastustajan peliä. Ja näin sitten ottelu on päättynyt. 21-17 vie Bulatova tämän viimeisen erään. Ja eräluvuthan olivat siis ensimmäinen erä 21-18 Safarovaalle. Sitten Bulatova vei seuraavat erät 21-12, 21-14 ja 21-17. 21-15. Tämä oli Myyrä Bulatovan viides naisten kaksinpelivoitto Barnacupissa. Näin sitten siirrymme miesten kaksinpelin loppuotteluun, jossa ovat vastakkain Neuvostoliiton Valeri Shevchenko ja Ruotsin Stellan Bengtsson. Molemmat loppuottelijat ovat selviytyneet hieman yllättäen näin pitkälle tässä turnauksessa. Ja tässä näette, kuinka Shevchenko on selvittänyt tiensä loppuotteluun saakka. Ensin hän kukisti Vegan Taalikan 3-0, Tero Taalikan. Sitten sai luovutusvoiton Karri Hussosta. Ja kolmannella kierroksella sitten yllätysvoitto Ulf Tikkan Karlssonista 3-2. Ottelu oli huikean jännittävä loppuun asti. Heti tuon ottelun perään joutui Valeri Shevchenko Mats Anderssonia vastaan, ja jälleen tiukka viisieräinen kamppailu. 3-2 Shevchenko voitti tämänkin ottelun. Mutta sitten välierässä hän kykeni suhteellisen helposti lyömään Jugoslavian nuoren Ilie Lupuleskun puhtaasti 3-0. Valeri Shevchenkohan on 27-vuotias pelaaja, ja hänen vastustajansa tässä loppuottelussa Ruotsin Stellan Bengtsson on jo peräti 33-vuotias veteraanipelaaja. Hän on maailmanmestari, Euroopan mestari, moninkertainen molempia. Mutta tässä näette nyt sitten, kuinka Stellan on selviytynyt tähän loppuotteluun. Ensin hän sai luovutusvoiton, kuten näkyy. Sitten löi Pekka Kolppasen 3-0. Maajoukkueen Matti Seiron puhtaasti 3-0. Tšekoslovakian Miroslav Brodan 3-1. Ja välierässä hän voitti hallitsevan kaksinpelin Euroopan mestarin Ulf Bengtssonin 3-2. Näin loppuottelu on sitten pikkuhiljaa valmis alkamaan.
sinisessä, vaaleamman sinisessä peliasussa pelaava Ruotsin piskuinen Stellan Bengtsson tuli aikanaan yleisön tietoisuuteen kyllä sensaatiomaisella tavalla. Nimittäin hän 18-vuotiaana vuonna 1971 Japanin Nagoyassa nappasi miesten kaksinpelin maailmanmestaruuden. Sitä ennen hänellä tietysti oli jo joitakin mukavia kansainvälisiä sijoituksia, mutta varsinkin sen jälkeen on sitten tullut yhtä sun toista lisää. Ja pelaajanahan tämä pippurinen Bengtsson on aika omalaatuinen, eikö niin? Stellan Bengtsson pelaa lähellä pöytää ja hyökkää aggressiivisesti ja hänen pelityylinsä on muodostunut omaksi koulukunnakseen. Bengtssonin maila on vuosien saatossa muuttunut ja tällä hetkellä hänen mailansa puoliskot ovat erilaiset. Ja sitten vastustaja Valeri Shevchenko, joka valmistautuu ottamaan siinä ensimmäistä syöttöä vastaan. Valeri Shevchenkon paras menestys on vuodelta 1978, jolloin hän oli EM-kisoissa Duisburgissa joukkuekilpailussa pronssilla. Mutta mitään kovin kummallisia menestyksiä Shevchenkolla ei uraltaan ole. Shevchenko on myös hyökkääjä, mutta hän on huomattavasti Bengtssonia passiivisempi. Hän mielellään vetäytyy kauas pöydästä ja pyrkii sieltä löytämään itselleen ratkaisupaikat. Näin ja Stellan Bengtsson on aloittanut syöttövuoron ja johtaa ottelua 2-1. Mutta siinä hän pistää pallon pöydän kulman yli ja näin on tilanne sitten jälleen tasan 2-2. Stellan Bengtsson on yllättänyt tässä turnauksessa kyllä varmasti kaikki selviämällä sekä kaksinpelissä että nelinpelissä loppuotteluun. Hän on maailmanlistalla yhäti 62. Shevchenko ei tällä listalla esiin. Kolme, neljä ja Shevchenko syöttää. 3-5. Ainakin tänne katsomoon näyttää ja on pitkin tätä turnausta näyttänyt tuo Shevchenkon syöttö varsin heiveröiseltä. Syöttö on kyllä helpon näköinen, mutta siinä on varsin kova alakierre useimmiten ja mikä tärkeintä, se on lyhyt. Siitä ei pysty syötön vastaanottaja ottamaan aloitetta itselleen. 6-4. Stellan Bengtsson johtaa ja hän saa oman syöttövuoronsa. Stellan Bengtsson on vienyt kaksi kertaa tämän Viktor Barnacapin miesten kaksinpelin voiton. 7-4 on nyt tilanne. Niin, tässä yhteydessä on ehkä syytä sanoa pari sanaa tästä Viktor Barnasta, jonka nimi on jo esiintynyt lähetyksen kestäessä useampia kertoja. Hänhän on moninkertainen maailmanmestari. Hänellä on eniten maailmanmestaruuksia. Oli unkarilais-englantilainen pelaaja. Hyvin on Bengtsson tämän ensimmäisen erän aloittanut, 9-4. Ja siitä tuli jo 10. piste. Shevchenkollahan on takanaan kaksi erittäin raskasta viisieräistä ottelua. Tuossa Shevchenko sai hyvän ratkaisupaikan, mutta hän ahnehti liikaa ja tappolyönti meni ohi pöydän. Shevchenkon oma syöttövuoro. Eilen joukkuefinaalissa Shevchenko joutui Ulf Bengtssonia vastaan ja hän kamoitteli kyllä erinomaisesti 1,5 erää. Tämän jälkeen sitten Ulf Bengtsson meni menojaan, pääsi jyvälle Shevchenkon pelityylistä. Mutta tänään Shevchenko on pelannut aikaisemmissa otteluissa todella erinomaisesti nujertamalla tosiaan muun muassa nelinpelin viime keväisen maailmanmestarin Ulf Tikkan Karlssonin. 6-11. Ja nyt jo 6-12. Stellan Bengtsson on ruotsalaisen pöytätenniskoulukunnan tuotteita. Ruotsi on todella huippupöytätennismaa. Sitä kuvaa sekin, että tässä turnauksessa ei ole mukana heidän Saksan liitotasavallassa ammattilaisena pelaavat pelaajansa. 3 maailmanlistalla ylempänä olevaa pelaajaa kuin nämä tässä Varna-turnauksessa mukana olevat ovat poissa täältä. Ruotsi Euroopassa ja Kiina maailmalla ovat aikamoisia pöytätennisilmiöitä.
Kiinassa pöytätennis on kansallisurheilu ja harrastajien määrä lasketaan miljoonissa. Kiinassa on järjestetty kilpailuja, joissa osanottajamäärä on noussut 2 miljoonalle. Ruotsissa harrastajien määrä on huomattavasti vähäisempi, mutta Ruotsissa on asennoiduttu pöytätennikseen urheiluna vakavasti. Ja Ruotsissa on osattu hyvin käyttää hyödyksi kaikki kansainvälinen tieto, mitä on ollut saatavilla. Näin tilanne on sitten 15-9 ja Stellan Bengtssonilla on siinä syöttö jäljellä. Se oli verkkosyöttö. Bengtsson on todella aggressiivisen oloinen ja tuntuinen pelaaja. Hän on varsin pienikokoinen, tuollainen alta 170 senttinen, noin 165 senttinen pelaaja. Erittäin tulinen, temperamenttinen pelaaja. Jo 17-9 etu Bengtssonilla Shevchenkon syöttäessä. Shevchenko saa siitä 10. pisteensä. Nämä pelaajat ovat kohdanneet toisensa aikaisemminkin. Ja sitä johtaa 4-2 Stellan Bengtsson, eikö se näin ollut? Kyllä näin on. Viimeisestä kohtaamisesta on kyllä aikaa jo 5 vuotta. Mutta todetaanpa vielä näiden pelaajien iät, siis Shevchenko on jo 27-vuotias ja Bengtsson 33. Ja Stellan Bengtssonhan oli jo vetäytymässä syrjään eräässä vaiheessa. Siinä vaiheessa, kun Ruotsin nuori polvi nousi esiin, niin Stellanin menestys ei ollut samanlaista kuin aikaisemmin, mutta nyt näyttää kyllä siltä, että Stellan on tekemässä vahvaa paluuta kansainväliselle huipulle. 19-12. Todella selvä johto ensimmäisessä erässä. Nyt hän pistää kuitenkin pallon ylipöydän. Kaikesta hänen käyttäytymisestään näkee, että hän suhtautuu siis tämä Stellan Bengtsson pelaamiseen todella vakavasti. Käytännössähän nämä täälläkin olevat Ruotsin huippupelaajat ovat täysiä ammattilaisia. Kyllä, he harjoittelevat päivittäin 4-5 tuntia ja silloin ei muulle työlle kyllä jää aikaa. Pisteen päässä erävoitosta on nyt Stellan Bengtsson. Tuosta ei vielä erävoitto auennut. Syötön vaihto 15-20. Shevchenkolla on lähes toivoton tehtävä yrittää nousta noin vaikeasta asemasta erävoittoon. 16 pisteeseen hän nousee. On nyt 4 pisteen päässä Bengtssonista, joka siis tarvitsee yhden ainoan pisteen viedäkseen tämän ensimmäisen erän niminsä. Mutta 17-20. Shevchenko on taistellut loppuun asti nämä kaikki ottelunsa täällä. Jokaisen erän, jokaisen pallon hän kamppailee viimeiseen asti, ei anna periksi. Ja siihen saa kyllä Stellan Bengtssonkin varautua, että todellinen sisupussi on häntä vastassa tällä kertaa. Mutta nyt taitaa kyllä ratkaisu olla lähellä. Ei tullut vielä siitä. Eikä siitä. Upeata palautuspeliä. Komeata peliä. Muhkea pallo, jonka Shevchenko kuitenkin vie itselleen. Nousee täten 2 pisteen päähän enää ruotsalaisesta. Tuossa pallossa Stellan Bengtsson pääsi lyömään monta kovaa tappolyöntiä, jotka Valeri Shevchenko kuitenkin pystyi palauttamaan korkeina.
yläkierteisenä palloina. Ja lopulta onnekkaan verkkopallon kautta Shevchenko pääsi hyökkäysasemaan ja ratkaisi tuon pallon. Ja hän on enää todella kahden pisteen päässä Bengtsonista. On taistellut erinomaisesti ja nyt enää pisteen päässä 19-20. Ihmeellinen taistelija tämä Shevchenko todellakin on. Hän jo tänään kahdessa ottelussa molempia ruotsalaisia sekä Carlsonia että Anderssonia vastaan osoitti nämä taistelijan lahjansa ja on jälleen saattamassa ruotsalaispelaajaa vaikeuksiin. 19-20. Erittäin tärkeä syöttö. Se on pakko vielä voittaa. Jatkopalloilla kävi aiemmin tänään pelatuissa otteluissa hyvin useasti tämä Neuvostoliitto taas pelaaja. Meneeköhän nytkin niille? Mutta ei. Siellä tuli voimakas Stellan Bengtsonin palautus ja se upposi neuvostoliittolaisen puolustuksen läpi. Näin Stellan Bengtson vie ensimmäisen erän 21-19. Stellan Bengtson hallitsi erää. Hänellä oli erittäin hyvä ote peliin. Ja nyt näemme tämän pitkän pallon, jossa Stellan Bengtson pääsi hyökkäämään voimakkaasti kovilla tappolyönneillään. Ja nämä tappolyönnit Valeri Shevchenko pystyi palauttamaan korkeina kovalla yläkierteellä aivan pöydän takaosaan. Ja Bengtson ei saanut lopullista ratkaisupaikkaa. Tässä on todella mahtava näyttö pelaajien taidoista. Ja sitten Shevchenko saa pallon osumaan verkkonauhaan ja pääsee itse hyökkäämään ja ratkaisee pallon kovalla kämmenlyönnillään. Ensimmäisellä hyökkäyslyönnillä koko pallossa niin hän pystyi ratkaisemaan tuon pallon itselleen. Mutta se ei riittänyt. Ensimmäisen erän hävisi Shevchenko 19-21. Ja tässä miesten kaksinpelissäkin hän vaaditaan siis 3 voitettua erää ennen kuin turnausvoitto heltiää. Toisessa erässä Shevchenko aloittaa syöttää. Mutta siinä pallo osui ilmeisesti mailan kulmaan ja lennähti pahasti sivuun ja näin Bengtson sai ensimmäisen pisteensä. Nythän pöytätennisväki on saanut tahtonsa läpi niin, että tämä urheilumuoto esiintyy olympialaisissa jo Soulissa 88. Souliin pääsee mukaan 96 miestä ja 48 naista. Karsintajärjestelmästä ei ole tehty vielä lopullista päätöstä. Joka tapauksessa Soulissa on jaossa 4 luokan kultamitalit. Siellä pelataan kaksinpelit ja nelinpelit. Joukkuekilpailut ja sekanelinpeli eivät ole ohjelmassa. Ja kun ajatellaan näin suomalaisittain asiaa, niin meillähän on 2 maailmanlistalla esiintyvää pelaajaa miehissä. Jarmo Jokinen, hän on nyt loukkaantunut. Hän on 76. ja naisten puolella Sonja Gräberi 53. ja Sonjahan on ollut nousussa niin, että myös suomalaisilla on ilmeisiä mahdollisuuksia päästä tuohon olympiaturnaukseen mukaan. Kyllä, ja tällä hetkellä pöytätennis on ainut palloilulaji Suomessa, joka saa olympiakomitean valmennustukea. Ja nyt sitten tähän jännittävään toiseen erään. Tilanne on jälleen tasan, nyt 4-4. Shevchenko on aivan ilmiselvästi saanut otteen nyt pelistä. Nyt Shevchenko pystyi avaamaan pelin hyvin omalla rystyhyökkäyslyönnillään ja pakotti Stellan Bengtsonin kauas pöydästä ja löysi sitten lopulta hyvän ratkaisupaikan omalle kämmenlyönnilleen. Siinä löivät pelaajat jälleen. Molemmat olivat kaukana pöydästä ja vetivät kämmeneltä yläkierrettä sen kuin ehtivät, kunnes se päättyi sitten verkkoon tuo pallon kulku 5-4. Tässä on nähty hyviä näyttöjä nykypöytätenniksestä. Kovaan tappolyöntiin vastataan kovalla tappolyönnillä. Tasaisissa merkeissä ottelu etenee 5-5 ja neuvostoliittolainen syöttää. Kova tappolyönti oli siinä ja siihen ei kyllä enää Bengtson kerennyt mukaan. 6-5. Ja
Ja sama uudestaan. Taas näytti Shevchenkon syöttö varsin helpolta, mutta Bengtsonilla oli sen palauttamisessa selviä vaikeuksia. Verkon kautta nyt pitkäksi. 7-6 johtaa Shevchenko toista erää. Kyllä se on vaikea syöttö siinä kaikesta helpon näköisyydestään huolimatta. Ja 6-9 tilanteessa pääsee sitten ruotsalainen Stellan Bengtsson ajamaan takaa neuvostoliittolaisjohtoa. Se oli verkkosyöttö. Uusitaan. Jälleen verkossa. Ja siitä piste Bengtssonille. Katsokaa, kuinka määrätietoisen näköinen hän on. Näkee, että Stellan Bengtsson on töissä. Stellan Bengtsson panee peliin kaiken. Hän haluaa näyttää, että Stellan Bengtsson ei ole vain osa pöytätenniksen historiaa, vaan myös nykyaikaa. Pitkä ura hänellä todellakin on ollut. Sieltä vuodesta 1971, jolloin tuli maailmanmestaruus miesten kaksinpelissä. Siellä hän oli 18-vuotias, mutta ensimmäinen todella huomattava kansainvälinen meritti on jo vuodelta 1968, jolloin hän on ollut Ruotsin joukkueessa voittamassa Euroopan mestaruutta. Ollut jo, voidaan sanoa, melkein lahjakas lapsiurheilija ihan kansainvälisellä huipulla poikavuosinaan, ja ura on jatkunut aina tänne jo pitkälle 30 ikävuoden paremmalle puolelle. 10-10 Shevchenko syöttö. Tuossa oli Shevchenkon selvää huolimattomuutta. Hän sai todella hyvän ratkaisupaikan. Ja nyt käy jo huono viuhka. 10-12. Siinä meinasi tulla pieni väärinkäsitys, tuo on oikein, 12-11 taikka 11-12, jos mainitaan nyt tämä syöttäjä, eli Shevchenko ensiksi. Tässä miesten loppuottelussa tuomareina ovat Arvi Aho ja Jorma Nyberg. Jälleen haetaan sitten sieltä pyyheliinasta vauhtia ja apua, samalla saadaan todella pieni rauhoittava hetki, jolloin voidaan miettiä, mitä kujeita vastapuolen nujertamiseksi voitaisiin kehitellä. Ja Bengtsson syöttää. 13-12. Jos tällä Bengtssonin syöttö lähtee hyvin läheltä pöydän pintaa, ja välillä näyttäisi siltä, kun mailla saattaisi käydä jopa tuon pöydän pinnan alapuolella. Ilmeisesti tuomarit ovat tässäkin ottelussa hyvin tarkkoina ja mitään sääntörikkomusta ei tapahdu. Syötössä ei pallo eikä mailla saa käydä pöydän pinnan alapuolella. Ja nyt kavennusta 14-15 Stellan Bengtssonia hän sanotaan huippukontraajaksi pöytätenniskielellä. Voitko hieman selvittää, mitä tämä kontraus noin kansankielelle käännettynä tarkoittaa? Kontraus tarkoittaa yläkierteisiä lyöntejä, jotka lyödään melko läheltä pöytää. Ja nämä lyönnit lyödään tällaisella tavallisella sileällä mailalla. No katsotaanpa sitten seuraava kontraustilanne, kun tulee, niin muista huomauttaa. 16-14 Shevchenko syöttää. Yes.
Ja jo 17-14 kolmen pisteen kaulastella Bentsoniin. Shevchenko lähenee erävoittoa. Vielä sitä ei kuitenkaan kannata ruveta juhlimaan. 17-15 näyttää siinä päätuomari Aho numeroiksi. Ja jälleen molemmat pelaajat käyttävät pyyheliinaa hyväkseen. Välttämättä hiki ei ole tunkeutumassa silmiin, vaan halutaan pieni pelikatko. Ja verkon kautta pallo menee yli pöydän. Päädyn ja 18-15 on tilanne. Ja jo 19-15. Mahtava, mahtava pallo jälleen kyseessä. Palautuksia tuli 3-4, taisi tuo 5 palautusta, mutta sitten huti. Ilmeisesti siinä Shevchenkon palautus jäi hiukan lyhyeksi ja Bengtson sai voimaa lyöntinsä. Ja silloin Shevchenkon maila haroi tyhjää. Ja 20-16. Pisteen päässä erävoitosta on nyt Shevchenko. Bengtson kuitenkin syöttää. Vain yksi piste, niin tilanne on 1-1. Mahtavasti palautteli jälleen neuvostoliittolainen, mutta silti piste siitä Bengtsonille. Ja 18-20 on nyt tilanne. Shevchenkon riski syötön palautuksessa ei onnistunut. Lähestytään aivan samanlaista tilannetta kuin ensimmäisessä erässä, tosin silloin se oli päinvastoin. Silloin Shevchenko ajoi takaa Bengtsonia, nyt Bengtson ajaa takaa Shevchenkon johtoa. Se osui pöytään 19-20. Ollaan aivan samanlaisessa käsikirjoituksessa todellakin kuin ensimmäisessä erässä. Jos se jatkuu tuo käsikirjoitus sen ensimmäisen erän mukaan, niin silloin tästä pallosta löytyisi ratkaisu. Näin ei käy. Upeasti Stellan Bengtson nousi tilanteesta 17-20 tasalukemiin 20-20 ja näin joudutaan nyt jatkopalloille. Tässä tilanteessa kumpikin pelaaja syöttää vuorotellen. Upeata peliä jälleen. Bengtson ei anna mitään ilmaiseksi. Hän haluaa ottaa myös tämän toisen erän ja saada otteen kokonaan haltuunsa. Hän on nyt sitten eräpalotilanteessa. 21-20 oma syöttövuoro. Stellan Bengtsonilla on mahdollisuus näin mennä 2-0 johtoon, mikäli hän tuon oman syöttönsä nyt käyttää hyväkseen ja pitää sen. Ja hän pitää. 22-20 voittaa Stellan Bengtson toisen erän ja näin hän johtaa jo ottelua 2-0. Kaksi erittäin tiukkaa ja hyvää erää on takana. Nyt näemme hidastettuna tämän pitkän pallon toisen erän lopulta. Bengtson pääsee hyökkäämään kovilla kämmenlyönneillään ja Shevchenko palauttaa pallot korkeina yläkirteisinä pöydän takaosaan. Bengtson kääntää toiseen kulmaan, mutta Shevchenko onnistui palauttamaan sen. Lopulta Bengtson sai niin paljon voimaa lyöntiinsä, että Shevchenko ei enää ennättänyt tuohon viimeiseen tappolyöntiin.
Ottelijat ovat nyt jo neljännessä erässä ja Stellan Bengtsson on hankkiutunut tässä neljännessä erässä peräti 13-2 johtoon. Kolmannen erän voitti Neuvostoliiton Shevchenko 20-15, mutta nyt Stellan Bengtsson pelaa kuin hurmiossa jo 13-3. Stellan Bengtsson on hallinnut koko erää alusta lähtien. Shevchenko on joutunut puolustuskannalle eikä ole kyennyt palauttamaan Bengtssonin tappoiskuja. 15-3 tilanteessa tuomari Aho kävelee sinne Bengtssonin luo ja hän huomautti mistä? Siitä, että Bengtssonin syöttökäsi oli pöydän alapuolella, kun syöttö alkoi. 16-3. Näytöstyyliin on Bengtsson nyt viemässä tätä ratkaisevaa erää. Ottelu on tähän asti ollut erinomainen, jännittävä, täynnä komeita palloja, niin kuin kahdesta ensimmäistä erästä varmasti hyvät katsojat muistatte. Nyt siis neljännessä erässä tilanne 17-3. Ja 18-3 Bengtssonille. Shevchenko on aivan mykistynyt Bengtssonin hurjan alun johdosta. Hän ei onnistu nyt missään. 23 erä ja ottelupallo tulossa. 33-vuotias Stellan Bengtsson, ruotsalaisen pöytätenniksen ylpeys, on nousemassa vahvasti takaisin kansainväliselle huipulle. Puuttuva piste ei tullut tuosta, sillä pallo kosketti pöydän pintaa, pöydän reunaa. 25 Bengtsson syöttää. Tilanne 26. Stellan Bengtssonillahan on maailmanmestaruus kaksinpelistä. Hänellä on maailmanmestaruus nelinpelistä. Hänellä on maailmanmestaruus joukkueena. Ja näin hän ottaa sitten Barnacapissa kolmannen kerran miesten kaksinpelin voiton. 21-6 oli tämä viimeinen erä. Kolme ensimmäistä erää oli erittäin hyvää kansainvälistä pöytätennistä. Neljäs erä oli sitten Bengtssonin näytös. Ja siellä hän sitten menee Ruotsin joukkueen onniteltavaksi. Siinä oli heidän valmentajansa Hasse Kruun ensimmäisenä onnittelijoiden joukossa. Plus sitten Ruotsin joukkueen pelaajat. Hymyä ruotsalaisleirissä nyt riittää. Ja nyt näemme sitten tähän lähetyksen päätteeksi hidastuksesta tämän pelin huippuhetkiä. Nelinpelit eivät valitettavasti tähän lähetykseen mahdu, mutta niistä näette sitten yhteenvedon urheiluruudussa. Ja kun katselemme nyt näitä huikeita pallotaitureita, käytän tilaisuutta hyväkseni. Ja kiitän Pekka Niemistä kommenteista tämän lähetyksen kestäessä ja teitä, hyvät katsojat, seurasta. Päätämme lähetyksen Viktor Barnacapista tähän. Finaali, kuten erikoislähetyksestämmekin jo ilmeni, miesten kaksin peli. Neuvostoliiton Valeri Shevchenko ja Ruotsin Stellan Bengtsson ylsivät aikajoin huippupeliin. Tässäkin 33-vuotias moninkertainen maailman ja Euroopan mestari Bengtsson pääsee iskemään sydämensä kyllyydestä, mutta aina vain Shevchenko nostaa pallon takaisin pöydälle. Vaikka neuvostoliittolainen pystyykin kääntämään tämän pallon edukseen, niin koko ottelun hän häviää erin 1-3. Näyttääkin siltä, että Bengtsson on jälleen pääsemässä kuntoon. Hän on nyt maailmanlistalla 62. ja jo tämän turnauksen semifinaalissa hän löi 26. sijoitetun kaimansa Ulf Bengtssonin. Naisten kaksinpelin loppuottelussa Neuvostoliiton Flora Bulatova voitti nyt viidennen kerran Barnacapin kaksinpelin. Hävinnyt osapuoli oli tällä kertaa Tšekkoslovakian Alena Safarovaa. Naisten nelinpelissä Neuvostoliiton Svetlana Larina ja syöttöön valmistautuva Tšekkoslovakian Daniela Davidkovaa pelasivat parina.
Pöydän toisella puolella ahersivat tšekkiläiset, jo kaksin pelin loppuottelussa mukana ollut Alena Safarovaa ja Ivana Masatsikovaa. Pari Larina Davidkovaa hallitsi selvästi ottelua, vaikka menettikin yhden erän. Nopeat puolenvaihdot olivat voittajaparin tehoase. Syöttöä juoniva Stellan Bengtsson oli raivannut tiensä myös nelinpelin loppuotteluun. Parina hänellä oli vasta 17-vuotias vaaleja Johan Falby. Ruotsalaisparin vastustajat tulevat Tšekkoslovakiasta, Miroslav Broda ja Miroslav Cesava. Ruotsalaisten mainio pelivire näkyy myös nelinpelissä. Bengtsson pelasi varmasti ja Falby iski tappolyöntejä näyttävästi. Falby voitti turnauksessa myös junioriluokan. Ruotsalaiset todella keskittyvät syöttöön ja heillä on monipuolinen syöttövalikoima. Niinpä ottelu kääntyi heidän edukseen erin 21-18 ja 21-18. Paikkakunnalla. Kuvamme on Helsingistä, missä kuvamme tumman sinipaitainen Vega kohtaa toisen kierroksen ottelussa punapaitaisen Starin joukkueen. Joukkueet tasasivat tässä jännittävässä kamppailussa pisteet 5-5. Kahden kierroksen jälkeen ovat puhtaan pelin joukkueita sarjassa enää KV ja Kaiku 80.